Kaksi voittoon Joni Korhonen. Ja luokassa kaksi toiseksi tänään Jere Pensas. Ja luokkaan kolme seuraavaksi. Ja kaksivetoisissa kokonaiskilpailussa kolmanneksi, otetaan niin päin, että kolmanneksi tänään Jere Pensas. Ja kakkoseksi kaksivetoisissa yleiskilpailussa tänään Joni Korhonen. Ja tulkaa vaan siihen eteen, Jere ja Joni, jääkää siihen. Ja kaksivetoisten nopein tänään Mika Lemmetti. Näin, sieltä saadaan kuvaa. Vähän hymyä siihen ja... On muuten laihialaisilla aika kova edustus tässä, hei. Mitäs mieltä ootte?